Moi, mä oon Ani. Moi, mä oon Väinö. Tänään lasketaan mäkeen. Solillaan! Tänään me ollaan meidän elämän varmastikin pisimmässä pulkkamäessä. Tää on jotain yli 600 metriä pitkä mäki. Ja tänään otetaan miehestä mittaa, kumpi on nopeampi, parempi, kovempi ja kumpi hyppää pidemmälle täällä olevassa hyppyrissä. Se selviää kohta. Me otetaan siis pulkilla, stiigoilla ja tuubeilla tosta hyppyristä vähän skavaa. Et kumpi lentää aluksi pidemmälle ja sitten sillä saa periaatteessa pisteitä. Ensin pulkat. Messa vai kensi? Oli mukava tuntee. Oli joo. Saik! Meitsi on kilpailu vietillä. Mä pääsin sen pääsisään. Jarrutaan! Toi oli ihan järkyttävä, Väinö. Nyt mentiin. Mitä? Siis mä en edes nähnyt tuota hyppyriä, kun mä tulin alas. Mun jalka osui siihen ja sit mä niinku tulin jotenkin ihmeellisesti ja pyörin vaan siinä niinku jonkun ihme kärrynpyörä alas. No mä tunsin jossain vaiheessa, että okei, nyt se tulee. Sit mä otin kiinni mun pulkasta. Mä vaan tunnen, mitä mun jalat vaan lentää ylös. Sit mä menen selkä edellä maahan. Näytti vähän kivuliaalta, mutta musta tuntui, että tää oli kyllä aika selkeä keissi. Kyllä mä taisin ottaa tää eka erä. Mutta GG. GG. Eli peli on tällä hetkellä 1-0 meitsille. Seuraavaksi tuuba. Ei muuta kuin laskemaan. Ja mun mielestä oli super tasaväkinen. Mä en osannut tosta yhtään sanoa, kun mä katsoin taakse, kun sä hyppäsit. En saanut yhtään sanoa, kumpi oli hyppäs pidemmälle. Pitäisikö ratkaista stiigoilla? Ihan itse varmasti voin sanoa, että mä voitan nyt kuuluis Anin tässä taistossa. Aina ne. Junnut puhuu. Tässä oli ilmeisesti joku jarru, johon mä en tullut koskea kertaakaan. Mietitte sitä? Sitä on hakkeroitu! Tossa kun me laskettiin, niin onnekseni sain nähdä, että Ani on kuolevainen, se kaatui tosta. Mä aloin heti jarruttaa ja tiesin, että mä vaan menen chillisti tosta hyppyristä yli ja voitan kuuluisanin. Tää oli, mun stiiga oli peukaloitu. Siinä oli jarrut pää, mä saan niitä ylös. Sä ehkä voitit tän surkeen, typerän laskun tässä näin, mutta tuolla on toi 600 metrin mäki ja mä haastan sut siihen. Eli me aloitetaan molemmat yhtä aikaa huipulta, kumpi on eka alhaalla voittaa kaiken. Ja välinen vapaa. Okay. Ota pulka. Älä koska mun on pitkää. Meikä varmaan valitsee tästä stiigan. Tässä on kumminkin jarrut ja ratti. Hei Ani, kato. Tätä kutsutaan voittajan voltiksi. Paikoillanne. Valmiit. Se oli kaunis voitto. Mä en edes nähä Väinöä. Väinö, missä oot? Väinö! Kun kisa alkoi, näytti tosi mallikkailta. Ani sai pienen etumatkan siinä heti alussa. Sitten mä kirin. Sitten jotain kävi, mä kaaduin. Mä ajaudun sinne penkkaan. Tää narri meni siitä ohi. Mutta grand finaalin vei kuitenkin itse oikeutetusti kuuluisani. Mut hei, tää oli hyvä skava. Kiitos, että kilpailit kanssani. Ja hei, muistakaa tykätä meidän videoista ja tilata kanava ja pysyä iloisina ihmisinä. Me nähdään ensi jaksossa. Moikka! Nähdään. Morjens!